Mun mielestä siinä pitää muistaa sanoa se, että on 2006 syntynyt kaveriporukan semmoinen luonnollinen jatkumo, kun on jossain vaiheessa vaan tajuttu, että otetaan kamerat mukaan ja aletaan kuvaamaan näitä juttuja. Joo, ei mitenkään jäykistelyä siinä kameraessa. Rennosti vaan. Olkaa hyvä. Nyt ollaan... Kato nyt ainakin, että se tulee kunnolla kiinni. Minä olen kattonut tämä jo sen verran monta kertaa kunnolla kiinni, että kyllä se tullut. Mikä oliko se kuule viime talven ensimmäinen puuterireissu, kun meillä mennäisi mennä vähän leffoja katteluksi se toimittaa? Se oli tosiaan se ensimmäinen isompi Ruotsin reissu, kun lähdettiin etsiä puuteria vähän sieltä kuusikoista. Ja minä katsoin, että hyvä kelihän täällä on ajakko joku -15, mutta se olikin sisälämpötila. Akut, suihkun kaakeli lattialle lämpenemään. Sisätilalämpärit autoista olohuoneeseen pöhiseen. Pötköteltiin sitten sohvalla olosuhteiden pakosta. Käy sulla fiilis. Täällä on vitonakku. Jäätynyt sulamassa. Pakkanen on aika reippaanlainen, kun pensalettu napsahti poikki, että helinä puustu. Ei tällä kelillä vittu kuvata. Onhan kamera nyt käy. Niin. Ja kuvaako se? Kuvaa. No niin. Tää on elämä. Herra ei ole ollut meille suopea ja täällä on minus 35 pakkasta ja pojat tahtoo silti kauheasti kelekkaa. Eikä siinä vielä kaikki. Ja täällä pärjättäis tässä kämpässä. Täällä on sisätilalämpärit puhaltamassa.
No onhan se tuo puuterin pöllyttäminen kyllä aivan mahtavaa hommaa, mutta ei se aina sitä välttämättä tarvitse, kun ollaan kelkkailemaan. Ei, koska on niin monipuolinen laji, niin siinä pystyy vetämään tarvittaessa ympäri vuoden. Niin kuin Maununen ja Euroopan mestari Holoperi tekevät tuolla Ivalossa. Mennäänkö vielä kerran? Mietipä nyt, mitä sanot. No kalustotappelta ei aina voi välttyä, vaikka niinku ajaa kesälläkin. Mitä vittua. Perästyin! Niin, siis kisajätkät vetää täysillä ja vetää isoja hyppyjä, adrenaliinia, kova vauhtia. Meikälle se ei välttämättä ole se juttu, vaan ne fiilikset ja kiksit lähtee ihan muista asioista. Tässä rock-touhussa ja koko kelkkailussa on meikälle semmoista yhdessä tekemistä, reissujen suunnittelu, ekat yöpakkaset, kaikki tämmönen saunotaan reissun päällä, kaikkea tämmöistä. Ja se homma niinku kulminoituu eniten siihen fiilikseen, mikä ehkä tulee, kun ollaan päivä ajettu ja alkaa jo vähän väsyttää ja energiat on lopussa, niin löydetään se täydellinen laavu oikeasti ja tehdään sinne ne pienet tuleet. What compassion means. She's almost like a machine.
Joo, tässä oli ensimmäinen jakso meidän uutta sarjaa ja porukan tuntia, niin sehän oli just semmoista rempulua, kun osaa soittaa. No, mutta kannattaa tosiaan seurailla meidän nettisivuja ridersofcoldkingdom.com, niin sinne sitten päivitellään tulevaisuudessakin. Ja eiköhän tämä ollut sitten vissimmästi tässä. Tässä vissiin sitten. Purku.